rauhallisesti pelataan kuitenkin viereen Dormanille ja Sikolla hyökkäys. Voimissaan Penikangas, hyvä katko. Se on sitä loistava katko siinä Ravetsilta pysäyttää. Kuitenkin menettää, pystyy pelaamaan lopulta pallon Rickard Katselle. Katse nokkamaalia kohti, sitten lähtee laukaus. Siinä pääsee Ravets väliin. Yksi luottopelaaja. Rave. Siinä esimerkki siitä, kun Juha Malinen sanoi, että jos jotakin joukkuetta, niin PS Taylor. Nyt tulee harhasyöttö. Rave kuitenkin uhrautuu ja ei jätä. Toistaiseksi vähän mollivoittoinen kausi käynnissä ja sarjataulukossa vasta 6. sijalla, vaikka viime aikoina onkin paremmin mennyt. Rock pääsee hyvin katkoon siellä ja Ravets pallossa kiinni. Sieltä lähtee keskitys. Varmasti on puolet lisäajasta mennyt. Ravets voittaa pääpallon. Fiolic näyttää siinä hieman taitoja. Ei kuitenkaan saa palloa pelattua eteenpäin ja näin sitten Ravets puolestaan Robs pelaajista kentän pinnassa ja taitaa olla Koric alaviistoon. Ja nyt on hieman vaikeuksissa jälleen Robs. McCabe yrittää siinä kalastella, mutta ei mene läpi Jakimovskille. Jatkaa eteenpäin Taylorille. Lokomotiv puolustus kuitenkin välissä. Ja näppärästi kyllä myöskin Robs. 5 minuutin kohdalla. HJK tulee jälleen. Atom. Ravets, nyt tulee Ravets. Rummaasti takapäin ja kyllä siitä keltainen kortti nousee myös Slovakki pelurille. Vaikka siinä kuinka Krkuun yrittää livistää vielä Petri Villiseltä, niin tuli sieltä se lappu nousi. Ja näin ja Atom hankkii jo toisen varoituksen. Roff pelaa niin kurjalla itseluottamuksella, että Kemin Brassi ei tuohon pure. Sitten pystypallo. Saako Osei pallon kentälle? Kyllä saa. Hyvä juoksu siinä. Ja sitten Oulu Remille. Oulu Remi leikkaa tuonne sisään ja pistää takakulmalle. Hakee sieltä sinne syöksyvää Muinosta. Ja sitten on Ravenkin paikka. Hyvä laukaus lähti, mutta se meni kohti Vilmusta. Mutta tällaisia laukauksia myöskin tarvitaan. Ja Rovaniemelaisyleisö palkitsee sen kyllä hyvillä aplo. Ravekilla tilaa. Sitten löytyy Pirinen. Sinne Lahdenmäki, Ravets vaihtaa toiselle puolelle. Muinonen koittaa saman tien puskea palloa sinne boksiin. Ei siinä onnistu. Sitten Kvist, mutta sekoaa hieman tuohon näppäryyteen. Ravets. Ja hyvä pisto sinne boksiin ja nyt on Muinosen paikka ja siellä on Rops tekee. Siinä lentävät kyllä hikinauhat ynnä muut kuin Muinonen, mutta olipahan kaunis syöttö tuonne linjan taakse. Alapuolelta löytyy Ravets. Ravets, joka on myöskin viime aikoina siitä rajaheitto vierasjoukkueelle. Tunti on täynnä siis täysi 6 ottelun kierros tänään pelataan. Katsotaan tässä vaiheessa tilanteita noista muista otteluista. Viimeisiin otteluihin. Ravets vaihtaa loistavasti laittaa Piriselle kohti keskialuetta. Lahdenmäki tiputtaa alas. Ravets nappaa pallon oikealla Saksela. Ja lähtee Sakselan korkea pallo ja se tulee kohti Tayloria ja komea. Ravets, joka keskittää eikä Saksela. Kantokalli pelaa alaspäin. Ravets. Oulu Remi. Uudestaan Ravets. Pirinen. Step powerit siinä. Ravets. Pirinen. Takaisin Ravetsille.
Rovaniemiläisten pallohannilla aloitetaan. Sitten lähdetään verkkaisesti rakentelemaan. Jampi Gampe pelaa siihen Ravetsille. Bryant. Nopeasti sen kuitenkin Kupsi keskitulla jarruttamaan. Ravets. Okkonen. Takaisin Ravetsille. Jame. Loukkaantui tuossa kauden avausottelussa juurikin HJK:ta vastaan. Siitä Brassivahti avaa Slovakin keskikenttä pelurille Mihalomman Ravetsille. Ja nyt on siellä muutama kierto boksissa ja keskikentällä käy aikamoinen kuhina. Saksela käsi pystyyn. Sieltä ulospäin kierteinen tulee ja pallo häkkiin. Michal Mravets, Slovakki keskikenttäpelaaja, tulee ja tekee Veikkausliigauransa ensimmäisen maalin kulmapotkusta. Saksela pistää ja Mravets tulee ja laittaa päällään pallon sisään. Sieltä tulee sellainen nikkaus, että ei siinä kyllä Pennasella ei ole mitään jakoa. Sieltä korkealle sinne Mravets nousee. Ja näin. Lukemat Sauvosaaressa. Todella korkealla noita kantapääsyöttöjäkin nähty useampia. Taylor painaa vasemmalla. Kapi häntä tulee peittämään. Muinonen. Sitten on Mravekilla laukaisutilanne. Yläkulmaan! Oi, mikä maali! 3-0! Siinä oli aikaa! Siinä oli silmää! Mikko Vilmunen tuossa vitosen viivalla. Kevyesti, ei liian kovalla vauhdilla, ei liian kovalla voimalla. Oikean yläkulmaan putoava pallo. 3-0. Ropsi on nyt hurmiossa. 34. minuutti menossa ja Mravek vetää 3-0 siinä tilanne. Ja Vilmunen tuossa vitosen viivalla ja on voimaton Mravekin laatu laukaukselle. Tässähän on nyt sitten